Suomalainen koston tarina. Uskallat kaataa kaljaa tyttäreni päälle ja potkaista häntä. 4 tähden kenraaliäiti lähettää 6 helikopteria murskaamaan paskan komppanian päällikön elämän palasiksi. Tämä on tarina kostosta. Mitä te teette työkseen? Ennen videon katsomista tilaathan ja tykkääthän. Se on meille suuri apu. Suomen maavoimien toisen operatiivisen johdon maanalaisessa bunkkerin tilannehuoneessa valtavan operaatiokartan edessä kenraali Marja Lehto on valvonut päiviä ilman unta, seuratessaan Venäjän ohjusprovokaatioiden merkkejä yhdessä esikuntansa kanssa. Hänen lempinimensä Verinen teräs mukaisesti hänen läsnäolonsa yksin luo bunkkeriin jännittyneen ilmapiirin. Kun tilanne laukeaa ja kaikki huokaisevat helpotuksesta, Marja palaa yksin työhuoneeseensa ja kaivaa pöytälaatikon syvyyksistä esiin vanhan vauvakirjan. Tänään on hänen ainoan tyttärensä, Maarit Lehdon, syntymäpäivä. Komentaja, joka hallitsee koko armeijaa, on aina tuntenut syyllisyyttä tyttärensä edessä. Hän ottaa salaa vapaata adjutantiltaan ja nappaa avaimet miehensä vanhaan mustaan maastoautoon. Apukuljettajan istuimella on termospullo, jossa on tyttären suosikkiruokaa, lohikeittoa ja kömpelökakkuaskartelu. Matka kohti Kajaaniin sijoitettua varuskuntaa tuntuu helvetiltä. Ennätysmäiset 20 pakkasastetta ja näkyvyyden peittävä lumipyry iskevät ikkunaan niin, etteivät pyyhkimet saa sitä pyyhittyä. Marja muistelee viimeistä puhelua tyttärensä kanssa autossa, jonka lämmitinkään ei toimi kunnolla. Tyttären ääni puhelimen toisessa päässä oli erityisen kuiva ja tärisevä. Äiti, älä tule. Jos tulet, olen vielä kurjemmassa asemassa. Anna minun vain suorittaa palvelukseni hiljaa. Pyydän. Nuo sanat pistävät Marjan rintaan kuin piikit, ja hän painaa kaasua syvemmälle ahdistuneena. Lumen peittämät vuoristomaisemat näyttävät vangitsevan Kainuun prikaatin kuin valtava vankila. Lopulta hän saapuu Kainuun prikaatin päämajan etuvartioaseman portille. Normaalisti terävinä seisovien vartiosotilaiden kuri on löystynyt. Vartijat pitävät kuulosuojaimia, tampoivat jalkojaan kylmyyteen vedoten tai juttelevat keskenään kikatellen, vaikka ovat työvuorossa. Marja, pukeutuneena vaellusasusteisiin, laskee ikkunan ja puhuttelee heitä. Hyvää palvelusta. Olen menossa tapaamaan poikaani ja tarvitsen opastusta. Sotilas katsoo Marjaa ylhäältä alas ja viittaa kädellään kyllästyneenä. Eikö tätä tiedä, rouva, että tämä on siviilialueen rajoitusvyöhyke? Eikö navigaattori toimi? Käännyt takaisin. Heti. Marja hillitsee vihansa ja ojentaa etukäteen valmistellun puolustusvoimien kulkuluvan, joka on väärennetty siviilihallintovirkailijan nimellä. Vasta sitten sotilas mutisee ja nostaa puomin. Voi luoja, mikä vaiva. Älkää tehkö mitään tyhmää sisällä, hoitakaa asia ja tulkaa heti ulos. Jos jäätte eristyksiin lumen takia, se ei ole meidän ongelmamme. Marjan katse kylmenee, kun hän näkee sotilaiden laiskan asenteen 100 metrin päässä. Hän aistii heti, että tämä yksikkö on mädäntynyt juuriaan myöten. Saapuessaan etuvartioasemalle jyrkkää tietä pitkin vallitsee outo hiljaisuus. Leikkikentän kulmassa näkyy lunta poistavia sotilaita, mutta heidän liikkeensä ovat mekaanisia ja heidän silmänsä elottomia, kuin pelosta kangistuneita lampaita. Marja pysäköi autonsa rakennuksen taakse pimeään paikkaan. Kun hän sammuttaa moottorin, tuulen äänen välistä kuuluu epätavallisia ääniä, tömähtävä isku, miehen karkeaa naurua ja jotain särkyvää. Hän pysähtyy ottaessaan termospullon esiin. 30 vuoden sotilaselämän vaisto sytyttää vaaramerkin. Hän vetää pipon tiukasti päähänsä ja kävelee kohti äänien lähdettä, varaston takana sijaitsevaa polttopaikkaa. Hän tappaa jopa lumen narskuvat äänet jalkojensa alla ja lähestyy kuin varjo. Polttopaikan takana oleva alue on kuin toinen maailma. Tynnyriin on sytytetty tulipuilla ja improvisoidulla pöydällä lojuu ulkopuolelta tuotuja makkaroita, olutpulloja ja viinaksia. Keskellä istuvat komppanian päällikkö, kapteeni Heikki Hämäläinen ja pataljoonan komentaja, everstiluutnantti Sulo Salminen. He ovat jo kunnolla humalassa, kasvot punoittain. Heidän edessään, kylmässä mudassa polvistuu Marjan tytär,
Vänrikki Maarit Lehto. Hänen silmälasinsa ovat lentäneet jonnekin ja palveluspuku on likainen. Maaritin olkapäät tärisevät joko kylmyydestä tai vihasta. Kapteeni Hämäläinen heittää syödyn makkaranluun Maaritin taistelijan saappaiden eteen ja aloittaa: kuulepas, Vänrikki Lehto, opetetaanko kadettikoulussa tuijottamaan, kun esimies tarjoaa juomaa? Uskallat kieltäytyä, kun komentajakin tarjoaa. Luuletko, että tämä on koulu? Everstiluutnantti Salminen nauttii tilanteesta ja puhaltaa savukkeen savua Maaritin suuntaan. Älä ole liian kova, Hämäläinen. Hän on ylhäisön tytär. Ei ole koskaan kokenut kovaa työtä. Tällainen kenttäpalvelus ei sovi hänelle. Maarit, annan sinulle vanhempana neuvon. Naisen menestymiseen armeijassa on 2 asiaa. Joko teet työtä kuin hullu tai miellyt ylempiä kuin hullu. Sinä et osaa kumpaakaan. Onpa joustamatonta. Maarit puristaa nyrkkinsä niin tiukkaan, että kynnet tunkeutuvat ihoon, mutta pysyy hiljaa pää kumarassa. Hämäläinen ei pidä Maaritin hiljaisuudesta, nousee ylös ja potkaisee suoraan Maaritin sääreen maiharillaan. Pamahduksen kanssa Maarit kaatuu kyljelleen ilman valitusta. Nouse ylös! Miksi teeskentelet? Eikö äitisi ole kenraali? Hän on varmaan tehnyt jotain palveluksia päästäkseen sinne. Eikö sinun olisi pitänyt oppia äidiltäsi, kuinka tarjoilla juomaa miellyttää miehiä ja hymyillä? Opettele sellaisia asioita. Kaatuneen Maaritin silmistä valuu lopulta yksi pidätelty kyynel, joka kostuttaa mutaa. Hän nousee horjuen ylös ja asettuu seisomaan ryhdikkäästi ja puhuu ensimmäisen kerran: älä loukkaa äitiäni. Tuosta yhdestä lauseesta Hämäläinen puhkeaa äänekkääseen nauruun. Häh? Nytkö tämä luulee, että ei ole mitään pelättävää? Tiedätkö sinä, kuka minä olen? Minun setäni on eduskunnan puolustusvaliokunnan jäsen, kansanedustaja Jussi Hämäläinen. Minulle on helppoa tuhota kaltaisesi. Loiseläin, joka luottaa taustaansa ja pilaa ilmapiirin. Hämäläinen tarttuu pöydällä olevaan kaljakannuun ja kaataa sen suoraan Maaritin pään päälle. Valkoinen juoma valuu Maaritin hiuksia, kasvoja ja kaulaa pitkin, kastellen palveluspuvun. Hapan haju täyttää ilman. Lähistöllä seisovat varusmiehet ja alikersantit kääntävät päänsä pois tai purevat huuliaan kärsien. Mutta kukaan ei puutu asiaan. Tässä yksikössä Hämäläinen ja Salminen ovat laki ja Jumala. Marjan silmät tärisevät, kun hän näkee kaiken tämän aidan takaa. Äidin tuska nähdä tyttärensä pahoinpideltävän repii hänen sydämensä. Hän haluaa juosta halaamaan tytärtään heti, mutta sanat, palvelukset ja Loiseläin muuttavat surun hetkessä kylmäksi raivoksi. Hän vetää tärisevin käsin vaellustakin vetoketjun ylös ja ottaa taskustaan nahkahanskat ja pukee ne hitaasti käteensä. Hän ei ole enää äiti, joka tuli juhlimaan tyttärensä syntymäpäivää. Hän on palannut verisen teräksen kenraali Marja Lehdon joukkoon, joka on valmis tuhoamaan vihollisen. Hänen askeleensa muuttuvat. Kop, kop. Se on ääni piiloutuneesta petosta, joka lähestyy saalistaan. Marja astuu polttopaikan avoimelle alueelle. Vaelluspukuun pukeutuneen keski-ikäisen naisen ilmestyminen saa Hämäläisen kurtistamaan kulmia ja huutamaan. Mitä? Ovatko vartiosotilaat kuolleet? Miten joku akka on päässyt tänne asti? Hei, vetäkää tuo pois. Heti. Sotilaiden epäröidessä Marja kävelee aivan Hämäläisen eteen. Hän on Hämäläistä lyhyempi, mutta hänen olemuksensa on kuin valtava vuori. Eikö teillä ole muuta tekemistä sotilaspuvussa? Matala ja karkea ääni kaikuu alueella. Everstiluutnantti Salminen nousee horjuen ylös. Onko tämä nainen hullu? Tämä on sotilasoperaatioalue. Haluatko tulla ammutuksi vakoojana? Häivy heti. Hämäläinen ojentaa kätensä työntääkseen Marjaa ja sylkee kirosanoja. Kuulitko sinä? Häivy! Oletko joku sukulainen? Millainen perhe? Tytär on ongelma, äiti on tyrkyttäjä. Tule tänne opettamaan tyttäresi tarjoilemaan juomaa. Mikä sekasotku? Sillä hetkellä Marjan käsi liikkuu salaman nopeasti ja nappaa Hämäläisen ojennetun ranteen. Rapsaus. Ranteesta kuuluu kauhea ääni ja Hämäläisen suusta purkautuu huuto. Arg. Marja vääntää Hämäläisen rannetta ja iskee vastakkaisella kädellään suoraan miehen palleaan. Hämäläinen tukehtuu, polvistuu ja suustaan vaahtoa. Hän ei pysähdy.
Hän poimii lattialta lommoutuneen kaljakannun ja lyö sillä suoraan Hämäläisen päätä. Klang! Kannu vierii maassa ja Hämäläinen lyö kasvonsa mutaan. Salminen hätääntyy ja vetää kaasupistoolin esiin vyöltään. Hänen kätensä tärisevät kuin haavanlehti. Sinä! Kuka sinä olet? Kutsu sotilaspoliisi! Terroristi! Terroristi! Jos liikut, ammun! Vaikka ase on suunnattu häneen, Marja ei räpäytä silmääkään. Hän ottaa hitaasti lompakon sisätaskustaan ja avaa nahkakotelon ja näyttää sen Salmiselle. Siinä on 4 tähden kenraalin tunnus ja teksti, Suomen maavoimien 2. operatiivisen johdon komentaja Marja Lehto. Ammu vain. Olen Suomen maavoimien kenraali Marja Lehto. Ammu, jos uskallat. Salmisen silmät pullistuvat. Hän katsoo vuorotellen henkilökorttia ja edessään olevaa vaeltajaeukkoa. Humala haihtuu heti ja jalat pettävät alta. Hän kaatuu maahan ja pudottaa aseen. K-komentaja. Marja katsoo Salmista alas kuin matoa ja ottaa esiin matkapuhelimensa. Hän laittaa kaiuttimen päälle, puhelin soi lyhyesti ja vastapuoli vastaa heti kunnioitusta. Puolustusvoimain komentaja tässä. Mitä asiaa, kenraali? Marjan ääni on hyytävän kylmä. Komentaja. Lähettäkää heti sotilaspoliisin erikoisjoukot helikoptereilla Kainuun prikaatin 3. komppaniaan Kajaaniin. Ottakaa mukaan tarkastuspäällikkö, oikeudellinen neuvonantaja ja sotilaspoliisien päällikkö täysiin varusteisiin. Koko prikaatin yli kuuluu suhinaa ja melua. Marja tuijottaa täriseviä Hämäläistä ja Salmista ja antaa viimeisen käskyn. Vannon tähdilleni, että murskaan tämän yksikön palasiksi. Valmistautukaa kaikkien pidätykseen ja tutkintaan. Puhelun suljettuaan Marja lähestyy hölmistynyttä Maaritia, tyttären, joka on kaljan ja mudan peitossa. Marja riisuu vaellustakkinsa ja asettaa sen tyttärensä olkapäille. Maarit aloittaa nyyhkyttäen. Äiti, sanoin, ettet saisi tulla. Marja ottaa esiin nenäliinan ja pyyhkii tyttärensä kasvoja. Myös hänen silmäkulmansa kostuvat. Olen pahoillani, että myöhästyin. Nyt kysyn sinulta, en sotilaana, vaan tyttärenäni. Kerro minulle kaikki, mitä nuo tekivät sinulle. Silloin kaukaa, vuorten takaa alkaa kuulua valtavan helikopteriosaston ääni. Du-du-du-du-du. Taivaan peittävä roottorien ääni on tuomion ääni, joka tulee leikkaamaan mädänlihan pois. Marja halaa tytärtään ja tuijottaa tappavan vihaisesti Hämäläisen selkää, joka yrittää ryömiä pakoon pelosta kankeana. Kainuun prikaatin rauhallinen ilmatila Kajaanin syvällä maaseudulla täyttyy repivästä metelistä. Vain 30 minuuttia Marjan puhelun jälkeen 6 sotilaspoliisin erikoisjoukkoja ja tarkastusryhmää kuljettavaa helikopteria yrittää laskeutua varuskunnan pihalle. Roottorien aiheuttama voimakas pyörremyrsky lennättää lunta kuin myrsky. Kapteeni Hämäläinen ja everstiluutnantti Salminen peittävät kauhuissaan kasvonsa horjuen pyörteessä. Helikopterin ovi avautuu ja täysin varustetut sotilaspoliisit vyöryvät ulos kuin mustat muurahaiset. He piirittävät koko etuvartioaseman välittömästi ja estävät pääsyn. Perässä laskeutuu vielä 1 komentajahelikopteri ja kalpea Kainuun prikaatin komentaja eversti Markku Peltola juoksee ulos pipopäästä irronneena. Hän on Marjan entinen alainen ja pelkää tätä enemmän kuin tiikeriä. Peltola ryntää Marjan luokse, mutaan astuen, ja tekee kunniaa. K-komentaja, Kainuun prikaatin komentaja Markku Peltola tässä. Mitä ihmettä on tapahtunut? Peltolan ääni tärisee helikopterin melussa. Marja löysää takkia, jonka on antanut tyttärelleen, ja kääntää hitaasti päätään. Hän istuu vanhalla muovituolilla keskellä pihaa. Hän on vaikuttava kuin valtaistuimella istuva keisarinna. Eversti, lyökö tämän yksikön komppanian päällikkö alaisiaan kuin koiraa, ja pataljoonan komentaja katselee sitä juoden viinaa. Mikä sotajoukko? Jos en olisi tullut, tyttäreni olisi tänään täällä vainaja. Marjan kylmä torjuminen saa Peltolan jalat pettämään. Hän kääntyy heti ympäri ja tuijottaa Salmista ja Hämäläistä. Tekö? Uskallatte koskea komentajan tyttäreen? Oletteko menettäneet järkenne? Sotilaspoliisit polvistavat Hämäläisen ja Salmisen. Vasta nyt Hämäläinen tajuaa tilanteen vakavuuden ja itkee vuolaasti lyöden päätään maahan. Komentaja, en tiennyt! En todellakaan tiennyt! Antakaa anteeksi edes kerran.
Olin humalassa ja menetin järkeni. Hämäläisen yrittäessä tarttua Marjan housunlahkeeseen, Marja lyö hänen kättään pois säälimättä maiharillaan. Kyse ei ole siitä, että olisit koskenut tyttäreeni, vaan siitä, että kaltaisesi roskasäkki kantaa pyhää sotilaspukua. Humala ei ole tekosyy. Näytän sinulle, kuinka pelottava sotilaslaki on. Marja viittaa tarkastajille. Aloittakaa heti tämän yksikön kirjanpidon tutkiminen. Joka ikinen riisinjyvä ja öljypisara tutkitaan. Nämä 2 kaveria pidätetään heti ja siirretään sotilaspoliisien vankilaan. 2 miehen huudot, sotilaspoliisien huudot ja helikopterien meteli kaikuu. Maarit seisoo tyrmistyneenä. Vartiosotilaat ja upseerit katsovat tapahtumaa tärisevinä. Heidän silmissään Maarit ei ole pelastettu uhri, vaan prinsessa, joka käänsi yksikön ylösalaisin äitinsä avulla. Maarit tuntee syvää häpeää äitinsä ylivoimaisen voiman edessä. Se etiketti, jonka hän halusi niin kiihkeästi välttää, jonkun tyttärenä oleminen, lähetettiin suorana koko armeijalle. Maarit sanoo äidilleen tärisevällä äänellä, oletko nyt tyytyväinen? Minun sotilasurani päättyi tähän päivään. Marjan sydän murtuu tyttärensä sanoista, mutta hän pitää ilmeensä tiukkana. Maarit, mätä ei parane puristamalla. On leikattava liha ja revittävä juuret pois, jotta uusi iho voi kasvaa. Tiedän, että minua vihataan, mutta jonkun on tehtävä se. Marja yrittää ojentaa kätensä halaamaan tytärtään, mutta Maarit astuu taaksepäin kieltäytyen. Äiti, sinulla on aina tapasi. Et koskaan ajattele minun asemaani. Minun on elettävä tässä yksikössä petturina ja vakoojana. Kun olet lähtenyt, minä joudun elämään helvetissä. Äidin ja tyttären välinen konflikti on huipussaan, ja koko yön satanut lumi ei näytä laantuvan. 3. päivänä tapahtumista alkaa Soulissa tuntua levottomuutta. Vankilassa ollut kapteeni Hämäläinen oli salaa toimittanut viestin setälleen kansanedustaja Hämäläiselle, joka on puolustusvaliokunnan jäsen lakimiehensä kautta. Kansanedustaja Hämäläinen suuttui veljenpoikansa pidätyksestä ja päätti panostaa poliittiseen uraansa hyökätäkseen Marjaa vastaan. Seuraavana aamuna suurimpien lehtien sivuilla oli otsikoita, jotka olivat täynnä provosoivia väitteitä. Kenraali Marja Lehto käytti 6 helikopteria tyttärensä posken vuoksi. Ylenmääräinen äidin rakkaus. Naissotilas käytti sotilasjoukkoja yksityiseen kostonhimoon. Onko tämä oikeudenmukaista? Tosiasiat oli taitavasti vääristelty niin, että Marja esitettiin komentajana, joka väärinkäyttää valtaansa suojellakseen tytärtään. Yleinen mielipide kiehui välittömästi. Internetin kommenttiosiot täyttyivät Marjaa ja Maaritia kritisoivista viesteistä. Puolustusministeri soittaa Marjalle hätäpuhelun. Kenraali Lehto, yleinen mielipide on liian negatiivinen, presidentin kansliakin on huolissaan. Keskeytä tutkinta ja palaa. Haluatko riisua pukunsa? Marja protestoi puhelimeen. Ministeri, tämä ei ole pelkkä pahoinpitely. Tämä on valtava korruptio, jossa on kyse sotilasrikoksista, kavalluksista ja seksuaalirikoksista. Meillä on kaikki todisteet. Mutta ministeri keskeyttää kylmästi. Politiikka on puuttunut asiaan. Kansanedustaja Hämäläisen puoli tutkii jopa sinun henkilöstörekisteriäsi. Peräänny nyt. Tämä on käsky. Marja paiskaa puhelimen pöydälle raivoissaan. Hänen teräksinen vakaumuksensa törmää politiikan muuriin. Samaan aikaan Kainuun prikaatissa tunnelma kääntyy nopeasti. Upseerit ja sotilaat, jotka näkivät uutiset, alkavat avoimesti vihata Maaritia. Kun Maarit yrittää istua ruokalassa tarjottimensa kanssa, lähistöllä olevat upseerit nousevat tarkoituksella ylös ja vaihtavat paikkaa. Varo, ettei vain tule sanomista. Eihän tässä uskalla syödä. Pelkää, että äiti kuulee. Maaritin korviin osuvat ilkeät kommentit. Vaikka riisi tuntuu hiekalta suussa, hän yrittää niellä sen näyttämättä kyyneleitä. Hän on täysin yksin. Kapteeni Hämäläinen hakee pidätyksen laillisuuden tutkintaa vedoten todisteiden puutteeseen ja menettelytapavirheisiin ja valmistautuu pääsemään röyhkeästi vapaaksi. Vankilan vierailuhuoneessa Hämäläinen heittää likaisen hymyn tarkastajalle. Katsokaa, mitä minä tein. Sanoinhan, että minun tukeni on vahvempi. Se akka on nyt menetetty. Kun pääsen ulos, en jätä Vänrikki Lehtoa rauhaan. Näytän hänelle, mitä helvetti on. Marja tärisee allekirjoittaessaan vetäytymiskäskyn. Hän katsoo ikkunasta tytärtään, joka on kasarmien suunnalla.
Syyllisyys siitä, että aloitti taistelun, joka ajoi tyttärensä vain syvemmälle suohon, painaa häntä, mutta Marja ei aio perääntyä tällä tavalla. Hän pakkaa tavaroitaan ja antaa adjutantiltaan hiljaisen, mutta kylmän käskyn. Alkuperäiset todisteet otan mukaani. Kopiot jätetään. Ja valmista se tiedosto minun henkilökohtaisesta kassakaapistani. Sota on vasta alkamassa. Helikopteri käynnistää roottorinsa uudelleen ja valmistautuu lähtöön. Maarit katsoo kaukana olevaa äitinsä helikopteria ja puree huuliaan. Tästä eteenpäin se on todellinen sota, vain hän yksin. Puolustusministerin käskyn ja yleisen mielipiteen heikentymisen vuoksi tarkastusryhmän vetäytyminen oli päätetty. Kainuun prikaatin pihalla leijaili vain tappion tuntuinen lumi. Kenraali Marja Lehto katsoi viimeisen kerran tytärtään kasarmin suuntaan ennen helikopterin nousemista. Impulssi hypätä ulos ja viedä tyttärensä pois pidätteli häntä, mutta jos hän olisi liikahtanut, hänen tyttärensä olisi ikuisesti leimattu epäpäteväksi upseeriksi, joka hyötyi korruptoituneen kenraalin suojeluksesta, ja hän itse joutuisi riisumaan sotilaspukunsa. Marja puri huuliaan niin, että ne vuotivat verta, ja nousi helikopteriin. Roottorien aiheuttama tuuli pyyhki hänet taivaalle. Maarit, joka katseli äitinsä lähtöä etäältä, ei pyyhkinyt valuvaa kyyneltä. Se ei ollut surun kyynel, vaan karu tietoisuus siitä, että hän oli jäänyt yksin maailmaan, ja samalla raaka lupaus selviytymisestä. Heti Marjan lähdön jälkeen Kainuun prikaatin ilmapiiri kääntyi ylösalaisin. Kapteeni Heikki Hämäläinen, joka oli vapautettu todisteiden puutteen ja poliittisen painostuksen vuoksi, palasi yksikköön. Hän kulki portin läpi kuin voittaja, nauraen everstiluutnantti Sulo Salmisen kanssa, joka oli häntä vastaanottamassa. Katso nyt, everstiluutnantti, mitä minä tein. Sanoinhan, että 4 tähden kenraalilla tai ei, setäni puhelinsoitto riittää. Hämäläinen kutsui heti koolle koko upseerikunnan kokouksen ja osoitti sormellaan takarivissä istuvaa Maaritia pilkaten häntä julkisesti. Kuule, Vänrikki Lehto, tuntuuko nyt kylmältä, kun äiti on poissa? Olisit käyttäytynyt paremmin alusta alkaen. Mitä sotkua sinä aiheutit tälle yksikölle? Pysy poissa silmistäni ja ole hiljaa kuin hiiri. Pyydä lupa jopa hengittämiseen. Siitä päivästä lähtien Maaritia alettiin kiusaamaan järjestelmällisesti ja ovelasti. Sen sijaan, että he olisivat lyöneet Maaritia, he kohtelivat häntä täysin näkymättömänä. Ruokalassa kukaan ei istunut hänen eteen, ja operaatiokokouksissa hänen mielipiteensä jätettiin täysin huomiotta. Everstiluutnantti Salminen antoi Maaritille järjettömiä tehtäviä. Vänrikki Lehto, tarvitset hieman henkistä harjoitusta. Tästä päivästä lähtien olet yksin vastuussa tarkasta raja-aidan tarkastuksesta. Jos jätät yhdenkin reiän huomaamatta, joudut vankilaan. 25 asteen tappavassa pakkasessa Maaritin oli kiivettävä yksin 100 metrien pituisella raja-aidalla joka yö. Hänen kätensä ja jalkansa olivat turvonneet paleltumista ja hänen kasvonsa olivat haavoilla ja veressä, mutta hän ei päästänyt suustaan valitusta. Eräänä iltana partioidessaan Maarit löysi varusmiehen, sotamies Virtasen, itkemässä salaa vartioaseman kulmassa. Sotamies Virtanen oli kapteeni Hämäläisen adjutantti ja oli joutunut jatkuvan seksuaalisen häirinnän ja pahoinpitelyn kohteeksi. Kun Maarit lähestyi, Virtanen säikähti ja teki kunniaa. Maarit otti taskustaan lämpötyynyn ja antoi sen Virtasen jääkylmiin käsiin kysyen, onko vaikeaa. Virtanen katsoi Maaritin turvonneita kasvoja ja nyyhkytti vastaten. Vänrikki, olen pahoillani. Meidän pitäisi auttaa teitä, mutta komppanian päällikkö sanoi tappavansa meidät, jos autamme. Maarit taputti Virtasen olkapäätä ja sanoi, ei, minä olen pahoillani. Minulla ei ollut voimaa suojella teitä. Mutta odottakaa, tämä ei lopu näin. Minä kostoan heille. Sinä yönä Maaritin silmät, jotka olivat ajettu reunalle, eivät olleet enää heikkojen alokasupseerien silmät. Hän päätti taistella itseään vastaan ilman äitinsä apua. Maarit suoritti päivisin hiljaa epäoikeudenmukaiset käskyt, hälventäen Hämäläisen ja Salmisen epäluuloja. He luulivat Maaritin olevan täysin lannistunut ja nauroivat hänelle. Luulimme häntä kovaksi, mutta hänestä tulikin kiltti lammas. Olisi pitänyt tehdä näin jo aiemmin. Hämäläinen jopa kehui avoimesti kavalletuilla rahoilla ostetulla viskillä Maaritin nähden, mutta öisin Maarit muuttui metsästäjäksi. Varhain aamulla, kun kaikki nukkuivat,
Hän vaihtoi mustaan urheilupukuun ja tunkeutui hallintorakennukseen ja komentokeskukseen. Hänen tavoitteensa oli vain yksi: löytää ratkaisevat todisteet, kaksoiskirjanpito ja äänitiedostot, joita hänen äitinsä ei ollut ehtinyt hankkia. Maarit keräsi tietoa Virtasen ja ruokalahenkilökunnan avulla. Vänrikki, pataljoonan komentaja, kutsuu siviilikuorma-auton takaportille joka perjantai-ilta. Silloin lastataan lihaa ja öljytynnyreitä. Ruokalahenkilökunnan vinkistä Maarit piiloutui lumiseen pensaikkoon perjantai-iltana. Useiden tuntien odotuksen jälkeen hän näki, kuinka rekisterikilvet peittänyt kuorma-auto saapui ja everstiluutnantti Salminen itse luovutti sotilasvarusteita. Maarit ikuisti kohtauksen puhelimellaan, pidätellen tärinää jääkylmillä käsillään, mutta tämä ei riittänyt. Hän tarvitsi todisteita heidän yhteyksistään politiikkaan. Maarit muisti, mitä Hämäläinen oli humalassa kerskunut. Kukaan ei löydä minun aarrekassaani, piilotettu palkintopokaalin sisälle. Maarit tunkeutui komppanian päällikön toimistoon Hämäläisen ollessa poissa. Sydän hakkasi rinnassa jännityksestä. Hän repäisi pohjan irti valtavasta palkintopokaalista, jonka Hämäläinen oli saanut golfkilpailussa. Sisällä oli teipillä kiinnitetty pieni USB-muistitikku. Tärisevin käsin hän liitti sen kannettavaan tietokoneeseen ja tarkisti sisällön. Maaritin suu loksahti auki. Siellä oli Excel-tiedosto, johon oli huolellisesti kirjattu vuosia kestäneet Hämäläisen ja Salmisen kavalletut sotilasvarastot, siirrot kansanedustaja Hämäläisen sivuille ja jopa tarkat paikat ja ajat seksuaalisen hyväksikäytön tapahtumille. Silloin käytävältä kuului maihariääniä. Kuka siellä? Miksi komppanian päällikön toimistossa palaa valot? Päivystävä upseeri oli huomannut valon partioidessaan. Maarit laittoi kiireesti muistitikun taskuunsa ja avasi ikkunan. Se oli toinen kerros, mutta aikaa ei ollut epäröidä. Hän hyppäsi ulos lumen peittämään kukkapenkkiin. Kova ääni ja kipu nilkassa, mutta hän ontui ja katosi pimeyteen. Hämäläinen huusi seuraavana aamuna niin, että koko yksikkö tärähti, kun hän huomasi palkintopokaalin kannen kadonneen. Kuka helvetti? Kuka hiiri tunkeutui huoneeseeni? Hän aavisti heti, että tekijä oli Maarit. Nyt alkoi jännittävä taka-ajo, jossa metsästäjän ja saaliin roolit olivat vaihtuneet. Hämäläinen ja Salminen alkoivat painostaa Maaritia, vakuuttuneina siitä, että hän oli vienyt todisteet. He penkoivat Maaritin tavarat ja asettivat väärennettyjä asiakirjoja syyttääkseen häntä sotilassalaisuuksien paljastamisesta. Sitten he ilmoittivat sotilaspoliisille pidättääkseen Maaritin kiireellisesti. Vänrikki Maarit Lehto on epäilty vakoojaksi, joka on yhteydessä Venäjään. Hänet on pidätettävä heti ja tutkittava. Salmisen röyhkeän valheen vuoksi yksikön sireenit soivat ja aseistetut sotilaspoliisit piirittivät kasarmin löytääkseen Maaritin. Maarit piiloutui pannuhuoneen nurkkaan muistitikku rinnassaan, henkien raskaasti. Hän halusi soittaa äidilleen, mutta tiesi, että puhelimen kytkeminen päälle johtaisi hänen sijaintinsa jäljittämiseen, joten hän pidätteli itsensä. Vänrikki Lehto, tule ulos! Puhumalla kauniisti, jos annat varastamasi tavarat takaisin, säästän henkesi. Hämäläinen huusi ulkopuolelta kaiuttimella. Sotilaspoliisien yrittäessä murtaa ovea, Maarit teki päätöksen. Hän repi irti pannuhuoneen tuuletusaukon ja ryömi ulos ahtaasta käytävästä. Hän suuntasi ruokalaan, missä sotilaat olivat. Kun likaantunut Maarit ryntäsi ruokalan ovesta sisään, sotilaat pysähtyivät syömään. Maarit nosti veriset kätensä ja heilautti muistitikkua huutaen, kuulkaa kaikki. Tässä on kaikki todisteet teidän kavalletuista ruokarahoistanne ja kokemistanne seksuaalisista ahdisteluista. Minä en pakene. Älkää myöskään te sietäkö enää. Silloin Hämäläinen ja sotilaspoliisit ryntäsivät perässä ruokalaan. Tuota hullua. Kytkekää hänet heti. Kun sotilaspoliisit ryntäsivät eteen, tapahtui jotain uskomatonta. Sotamies Virtanen, jota Hämäläinen oli pahoinpidellyt, heitti tarjottimensa ja esti sotilaspoliisien tien. Älkää koskeko häneen. Vänrikki on syytön. Myös muut sotilaat nousivat ylös ja muodostivat ihmisketjun Maaritin ympärille. Me näimme kaiken. Me näimme, kuinka komppanian päällikkö myi öljyä. 100 sotilaat tuijottivat upseereitaan vihaisesti. Hämäläinen veti esiin pistoolin ja ampui ilmaan uhaten, mutta sotilaiden intoa se ei lannistanut. Tämä ei ollut pelkkä kapina,
vaan pitkään tukahdutetun vihan purkaus. Juuri sillä hetkellä Ruokalan TV-uutiset vaihtuivat hätäuutisiin. Yksinoikeudella Kainuun prikaatin sotilasrikokset ja poliittinen lahjonta sisäpiirin ilmiantaja toimitti ratkaisevat todisteet. Ruudulla näkyi Maaritin muutamaa päivää aiemmin salaa postitettu todistusaineisto ja kenraali Marja Lehto lehdistötilaisuudessa eduskunnassa. Marja puhui juhlallisesti pitäen kädessään Maaritin lähettämiä todisteita. Tämä on totuus, jonka tyttäreni on löytänyt henkensä uhalla. Vannon tänään tittelilläni, että aloitan sodan tätä mätää kartelia vastaan. Samalla hetkellä Ruokalan ulkopuolelta kuului helikopterien ääni. Tällä kertaa ne eivät olleet Kainuun prikaatin sotilaspoliiseja, vaan puolustusvoimien tutkintaosaston ja maavoimien erikoisjoukkoja. Helikopterista nousi ulos Marjan entinen alainen, tunnettu suoraselkäisestä maineestaan, komentaja Kari Korpela, joka toimi maavoimien sotilaspoliisien päällikkönä. Hän lähestyi hölmistynyttä Hämäläistä ja kytki hänet käsiraudoilla. Kapteeni Hämäläinen, everstiluutnantti Salminen, teidät pidätetään heti kavalluksesta, erityisen törkeästä pahoinpitelystä ja sotilasrikoksista. Maarit lysähti maahan sotilaiden hurratessa. Hän katsoi TV:n äitinsä silmiin. Äidin ja tyttären katseet kohtasivat ajan ja paikan yli. Taistelukenttä siirtyi Kajaanin maaseudulta Helsingin eduskuntatalolle. Puolustusvaliokunnan kuulemispäivänä eduskuntatalon ympärillä oli sekasorto Marjaa ja Maaritia tukevien kansalaisjärjestöjen ja kansanedustaja Hämäläisen rahoittamia järjestöjä vuoksi. Kansanedustaja Hämäläinen oli laatinut täydellisen suunnitelman hyökätäkseen Marjaa vastaan, syyttäen häntä vallan väärinkäytöstä ja poliittisesta sotilaasta, joka oli heikentänyt sotilaskuria. Hän asteli kuulemistilaisuuteen kerskaillen sihteereilleen. Tänään minä itse repäisen tuon eukon 4 tähteä irti. Hän koski veljenpoikaani. Näytän hänelle, mitä on itkeä verikyyneleitä. Kuulemistila oli täynnä satoja kameran salamavaloja ja kireää jännitystä. Todistajanaition istunut kenraali Marja Lehto oli univormussaan vakaa kuin kallio. Kansanedustaja Hämäläinen aloitti lyömällä nyrkillä pöytää ja huutaen, kenraali Marja Lehto, oletteko te täysillä järjissänne? Lähetitte 6 helikopteria etuvartioaseman pihaan, koska tyttärenne sai iskun poskeensa. Tätäkö tehdään, kun vihollinen hyökkää? Käytetäänkö sotilasvoimia yksityiseen kostonhimoon? Onko kansan verorahat teidän omaa taskurahaa? Hämäläisen huutoa säästivät hallituspuolueen edustajien suosionosoitukset. Kansalaiset, jotka seurasivat lähetystä, olivat aluksi epäileväisiä helikopterien käytöstä. Mutta Marja tarttui mikrofoniin räpäyttämättä silmääkään. Kansanedustaja, jos menin sinne vain siksi, että tyttäreni sai iskun, riisun pukunsa, mutta minä liikuin, koska Kainuun prikaatista oli tullut suuri rikollisjoukko, ei Suomen armeija. Kansanedustaja Hämäläinen nauroi. Todisteita. Onko teillä todisteita? Esittäkää todisteet, että veljenpoikani on rikollinen. Jos ei ole, te olette syyllinen vääriin syytöksiin. Silloin Marja viittasi yleisöön. Todisteet ovat täällä. Ovi avautui ja vänrikki Maarit Lehto astui sisään univormussa ontuen hieman. Hänen kädessään oli USB-muistitikku, jonka hän oli suojellut henkensä hinnalla. Kun Maarit nousi todistajanaitioon, koko sali kohahti. Maarit puhui tärisevällä, mutta päättäväisellä äänellä. Olen vänrikki Maarit Lehto Kainuun prikaatista. En ole täällä äitini tyttärenä, vaan Suomen upseerina. Näytöllä näytettiin Maaritin hankkima Excel-tiedosto ja Hämäläisen puhelun äänitiedosto. Hämäläisen karkea ääni kaikui kuulemistilassa. Setä, sain tällä kertaa 3 miljoonaa kavallettua öljyä myymällä. Lähetin sen teidän vaalirahoitukseen, joten hoitakaa minulle ehdokkuus. Ja minulla on täällä hyviä naisupseereita. Tuon heidät mukanani, kun tulen Helsinkiin. Kuulemistilassa oli ensin täysi hiljaisuus, kuin kylmää vettä olisi kaadettu niskaan, ja sitten puhkesi kauhun ja raivon huutoja. Kansanedustaja Hämäläisen kasvot muuttuivat mustiksi. Hän huusi hämmentyneenä, tämä on väärennös! Deepfake! Tämä nainen yrittää manipuloida meitä päästäkseen vapaaksi. Mutta Marja iski ratkaisevasti, kansanedustaja Hämäläinen, tässä on todisteet siirroista veljenpoikanne tililtä teidän salaiselle tilille. Voitteko paeta syytteitä? Kansalaisten mielipide räjähti suorassa lähetyksessä. Internetin kommenttikenttä halvaantui kommenteista. Kenraali Lehto on todellinen sotilas.
Siivotkaa roskasakki. Kansanedustaja Hämäläinen horjui ja yritti paeta takaovesta, mutta jo valmiina olleet syyttäjät estivät hänen tiensä. Kansanedustaja Hämäläinen, teidät pidätetään heti vaalirahoitusrikoksesta ja lahjonnasta. Kun hänelle kytkettiin käsiraudat, kansanedustaja Hämäläinen lysähti lattialle ja alkoi riehua. Mitä? Tiedättekö kuka minä olen? Kutsu puolustusministeri paikalle. Maria katsoi häntä kylmästi ja sanoi viimeisen sanan mikrofoniin. Sotilaspuku on valtion suoja, ei naamio teidän ahneudellenne. Kuulemistila täyttyi Mariaa ja Maaritia tukevista aplodeista. Kuulemisen jälkeen Kajaanin Kainuun prikaatiin puhalsi puhdistava tuuli. Puolustusministeri julkaisi kansallisen anteeksipyynnön ja erotti koko Kainuun prikaatin johdon. Pidätetyt kapteeni Hämäläinen ja everstiluutnantti Salminen tuotiin viimeisen kerran yksikköön tutkintaa varten ennen sotilasvankilaan siirtoa. Köysiin sidotut ja vankilavaatteisiin puetut miehet eivät olleet enää ylimielisiä johtajia. Hämäläinen vältti sotilaiden katseita ja kumarsi päätään. Salminen valitti loppuun asti. Olen syytön. Hämäläinen käski minua. Pihalla seisovat sotilaat tarjosivat heille kylmän hiljaisuuden tervehdyksen sijasta. Hiljaisuudessa sotamies Virtanen keräsi rohkeutta ja astui eteen. Hän katsoi Hämäläistä silmiin tärinä. Komppanian päällikkö, te ette olleet sotilas. Te olitte vain roisto. Hämäläinen yritti vastustaa, mutta sotilaspoliisi työnsi hänet karkeasti autoon. Kun saattobussi lähti, sotilaat alkoivat riemuiten huutaa. Se oli vapautuksen huuto. Maarit palasi yksikköön. Hänen katsominen oli muuttunut täysin. Hän ei ollut enää kiusattu alokas tai suojatti. Kun hän astui ruokalaan, sotilaat kerääntyivät hänen ympärilleen tarjottimineen. Vänrikki, pelastitte meidät. Ilman teitä olisimme eläneet ikuisesti kuin orjat. Sotilaat osoittivat hänelle vilpitöntä kiitollisuutta. Maarit purskahti itkuun kesken syömisen. Hän sai vahvistuksen siitä, että taistelu, jonka hän luuli käyvänsä yksin, olikin kaikkien taistelu. Hän ei ollut enää yksinäinen saari. Muutama päivä myöhemmin kenraali Maria Lehto vieraili Kainuun prikaatissa virallisesti. Tällä kertaa se ei ollut yllätystarkastus, vaan vierailu kunnioittamaan Kainuun prikaatin maineen palauttamista. Pihalle kokoontuneille sotilaille Maria kumarsi ja pyysi anteeksi lavalla. Olen pahoillani, etten huomannut johtajien virheitä ajoissa ja jouduitte kärsimään. Sitten hän käveli Maaritin luo, joka seisoi rivistön edessä. Tuhansien sotilaiden katsoessa Maria laski 4 tähden kenraalin arvovallan ja kohtasi tyttärensä äitinä. Oliko sinulla vaikeaa? Marian sanoista Maarit puri huuliaan ja pidätteli itkuaan. Ei, sir. Tein vain sen, mitä minun oli tehtävä upseerina. Kun Maarit vastasi reippaasti, Maria halasi tytärtään tiukasti. Niin, sinä olet loistava sotilas. Paljon vahvempi kuin minä. Vasta silloin Maarit itki kuin pieni lapsi äitinsä sylissä. Lämmin kevät alkoi virrata Kajaanin jäätyneeseen maahan ja äidin ja tyttären sydämiin. Heidän halauksensa yllä Kainuun prikaatin lippu liehui voimakkaasti. Vuosi kului. Vuodenajat olivat palanneet ja Kajaanin vuorilla kukkivat alppiruusut ja kirsikankukat. Maailma oli muuttunut. Entinen kapteeni Hämäläinen tuomittiin 15 vuodeksi vankeuteen ja tuntee joka päivä kaltoin kohtelemansa sotilaiden tuskan siivoamalla vankilan vessaa. Hän anelee perhettään käymään, mutta hänen perheensä on hajonnut, eikä kukaan etsi häntä. Entinen everstiluutnantti Salminen erotettiin kunniattomasti ja hän menetti eläkkeensä. Hän ajelee rakennustyömailla ja elää kurjaa elämää. Kansanedustaja Hämäläisen tuomio piteni, kun lahjontasyytteet tulivat ilmi vankilassa. Oikeus oli hidas, mutta varma. Maarit ylennettiin yliluutnantiksi. Häntä kutsutaan nyt Kainuun prikaatin tiedustelukomppanian legendaariseksi päälliköksi. Hän on kuuluisa siitä, että hän huolehtii uusista sotilaista, jotka ovat yhtä kömpelöitä kuin hän oli aiemmin. Maarit lähestyy kasarmialueen takana itkevää uutta sotilasta ja antaa hänelle nenäliinansa sanoen, voit itkeä, mutta älä luovuta, minä olen sinun takanasi. Sotilas pyyhkii kyyneleensä katsellen luotettavaa päällikköään. Maarit kiipeää koulutuksissa sotilaitaan edellä karuilla vuorilla ja hänen selkänsä on sotilaille luotettavin maamerkki.
Helsingin kodissa Marja Lehto on ylennetty puolustusvoimain komentajaksi, Suomen armeijan korkeimmaksi komentajaksi. Mutta tänään hän on riisunut univormunsa ja laittanut esiliinan päälle seisoen keittiössä. Hän valmistaa syntymäpäiväateriaa lomalle tulevalle tyttärelleen. Se ei ole se kylmä lohikeitto, joka jäähtyi kylmässä autossa vuosi sitten. Pöytä on täynnä lämmintä lohikeittoa ja karjalanpaistia. Eteisovi avautuu. Ja terveen, ruskettuneen ihon omaava Maarit astuu sisään. Tulin takaisin, äiti. Äiti ja tytär istuvat pöydän ääreen. Äiti, sain tällä kertaa prikaatin komentajan palkinnon harjoituksessa. Maarit kertoo ylpeänä. Marja hymyilee tyytyväisenä ja laittaa lihapalan tyttärensä riisin päälle. Tiedän. Minun korvani ovat niin hyvät. Hyvin tehty, tyttäreni. Pöydän kulmassa on se vanha termospullo, joka vääntyi Marjan iskun voimasta lumimyrskyn keskellä etuvartioasemalla vuosi sitten. Se ei ole enää kipeä muisto, vaan voiton symboli ja perheen rakkauden tunnus. Aterian jälkeen he menevät puutarhaan juomaan teetä. Lämpimässä kevättuulessa kirsikankukkien terälehdet putoavat teekupille. Maarit kysyy, äiti, jos palaisitte siihen aikaan, lähettäisittekö taas helikopterit? Marja laskee teekupin alas, katsoo taivaalle ja vastaa, ei, en helikoptereita vaan ajaisin tankilla. Heidän iloinen naurunsa leviää aidan yli keväiseen taivaaseen. Teräksinen äiti ja kukkaherkkä tytär ovat nyt toistensa tukijoita, kovimpia tovereita ja perhettä. Tarina päättyy lähikuvaan heidän käsiinsä, joihin on pudonnut yksi kirsikankukan terälehti. Kiitos, että katsoitte tänään. Jos piditte videosta, tilaathan ja tykkääthän